Yeah. Kyllä laittaa itse, me laitat tukka vielä sitten. Eikä sillä, että se peilaat tukka hyvin kaikki. No cap. No, tää meni jo näin lennosti. No cap podcast. Herranen jakso aika. Jakso 2. Pistäkää paremmin max, kun meillä on koko skuadi kasassa. Damn. Oh shit. Okay. Eli meillä on koko skuadi kasassa. Meidän tota... kore. Meidän kore. Se itse pitää, paikkaansa. Ja mä nyt vasta tajusin, kun te sanoitte, että mäkin on täällä Stondi Moro. The man of the hour. Riku Soini. Place to be. Mitkä fiilikset? Helkkari hyvät. Äsken kyllä käytiin vähän fiiliksiä läpi, mutta tota noin. Itse asiassa, nyt on kyllä pakko sanoa, niin ei tunnu niin kuin... Ei tunnu miltään, tiedätkö? Meillä on mikrofonit kädessä ja kamera kuvaa ja näin poispäin. On konfidenssi. Toi kysymysmerkki kertoo jotain tämän päivän aiheesta. Mennäänkö siihen, vai? Mä en tiedä, mikä on päivän aihe oikeastaan. Kuka mä oon? Kuka sä oot? Ketä te ootte? Kuka mä oon? Ketä me ollaan? Mä muuten outo istu tässä, kun muhku on tuolla puolella. Mä istuin tässä viimeksi, niin sit mä pystyin, tiedätkö, tarkkailemaan koko ajan. Nyt mä oon vähän on alert. Muhku heittää tuolta jonkun pahan, musta tuntuu. Se tulee siitä kulmasta. Niin tulee. Sillä, että kuka mä oon. Sitten tulee tuohon korvaan, kun iskut. Vittu, sä oot peli. Se on sun alitajunta, tiedätkö? Tää on, tiedätkö, kun on enkeli ja paholainen. Mulla on ainakin olkapäällä kaksi. Enkeli ja paholainen. Joo, se on kaikille. Kumpi saat? Ehkä enkeli. Enkeli. Mutta jos sä näytit äsken... Mutta muhku näyttää kyllä vähän paholaiselta tällä hetkellä. Jos sä näytit äsken oikeat olkapäät, enkeli ja vasen... mikä se oli? Demoni? Piru? Devil? Niin, paholainen. Niin, eikö Eetu ole tällä hetkellä sun oikealla puolella ja muhku sitten vasemmassa? Mä oonkin kasen pelastaja. Muhku on se, joka vetää sitä alaspäin. Just näin. Okay. For the record. Kyllä. Mutta niin, tosta kysymysmerkistä, mikä mun hatus on, niin oli kuulemma kyselty, että meistä ei tiedetä hirveästi. Ketä me ollaan. Ja ei me tiedä itsekään, ketä me ollaan. Ja ei me niinku, mä haluttaisin kertoa mun CVtä niin sanotusti, tai minkä ikäinen mä oon, tai mitä ikinä onkaan. Että tässä niinku opiskellaan koko ajan itteensä. Ei vaan 25. Täytin viime perjantaina. Niin, et halunnut kertoa. Onnekaan. Sulla oli just synttärit. Kiitos. Niin tämmöstä. Joo, toi oli hyvä, kun sanoit, että sä et halua sanoa mitään CVtä, koska mä olin tänään kahdessa duunihaastattelussa. Ja toisessa niistä haastatteluissa, joka oli about paljon kelloa, tunti sitten, kysyttiin, että kerro mulle, kuka sä oot. Ja sitten mä olin silleen, että niin kuin, en sanonut ääneen, mutta mietin päässäni, että ei vittu, että tää on just se ongelma, mikä mulla on niin kuin tässä podcastissa. Mä en tiedä, kuka mä oon. Nyt kun se title-otsikko on ehkä, kuka mä oon, jakson idea, kuka mä oon. Niin oli hauska, että oli äsken se puoli siitä, että piti kertoa virallisesti, kuka mä oon. Mutta lopulta mä sanoin siellä samaa, mitä mä sanon nyt. Mä oon impulsiivinen. Okei. Okay. Mä oon tänään tässä, mutta missä me ollaan huomenna? Kyllä. Ikin tiiä. Kyllä. Se on niinku se juttu. Kyllä. Se on sellainen työhaastusmaski. Maski mulla päälle oli... ja se lähti tossa, kun se tuli tähän ullikseen. Siis me oltiin eilen hengaamassa tässä ja Riku tuli stadiin ja... Mä nauraskelen itse sille mun kahdelle persoonalle, tiedätkö, kun mä tulin eilen tänne kokonaan mustis, fitteri pääs, tiedätkö, jengi vaihtaa kadulla puolta, kun mä kävelen Ullanlinnassa. Mä lähdin tänä aamulla töihin, niin kuin palavereihin, niin mulla oli, tiedätkö, vähän marttelssiin alas, vähän kauluspaita. Musta tuntuu, että mä oon kunnon kansalainen, tiedätkö. Se näytit hyvältä varmasti. Se on hyvä fiilis välillä tuntea olonsa niin kuin rehelliseksi veronmaksajaksi. Tuo on rehti juttu. Mä menin... pitämäkeen niin töihin toimistolle kanssa. Mulla on just joku turtlenekki ja sitten se, joku makian takke ja Martin sitten suorat housut. Ja mä istun aamulla siellä ratikassa silleen, että ai hitto, että mä oon ihan kunnon kansalainen, että vittu, että tosi siisti. En mä tiedä mikä siinä oli, mutta se oli aika lailla toi outfittikin. Niin, niin se tuo sellaisen itsevarmuuden ja sellainen, että mä oon osa tätä yhteiskuntaa. Kyllä. Koska me ei ehkä aina haluta olla. Jep. Kyllä. Mulla ei varmaan, mä tiedän omistossa, mä tiedän, että suoria housuja. Mulla on... Mä oon fitannut paria, mutta sitten ne, tiedätkö, niin kun, mulla ei ole sellaisia kenkiä, minkä kanssa menisi. Mulla ei mitään Marttissa. Suorat housut ja jorkut, tiedätkö, ei lähde. Ei ainakaan siis, ykköstä. Meikähän näitä esim. Nämä on suorat. Niin kuin itse modifioitut suorat vanhat puvun housut. Nämä menee jorkkujen kanssa kivasti. Onko sulla nämä valkosiniset? Joo. Mulla on siinä mun vikas IG-kuvassa nämä. Kyllä mä näen, että noi toimii. Mutta noi on mustat. Mulla oli jotain, tiedätkö, ruutuun joskus. Ei niittenkaan kyllä pysty. Ne on roskiset. Mutta miettikää just silleen, että mikä niin kuin nykyään on silleen formaali, mitä pukeudutaan. Mulla ei ole mitään yläosi. Formaali. Formal.
eli niin kuin ammattimaista, professional pukeutuminen. Sä meet johonkin ympäristöön, missä sun pitää pukeutua tietyllä tavalla. Mulla ei ole yhtään sellaista kauluspaitaa, että kaikki on flanui. Joo. Kaikista siistimmät vaatteet on vähän skeittivaatteet kuitenkin. Joo, itse on aika lailla huppareissa jossain workbenchissa, leveälahkeissa, jorkuissa, häpeillä vähän. Pääsisiköhän niinku muhkua sen klubille tossa fitis? Ai tässä? Lähtisikö niinku Helsingin johonkin klubille? En mä tiedä. En mä varmaan itse lähtisi. Mulla olisi varmaan hauskaa. Sitten tulisi ihan hiton kuuma. Kyllä mä voisin lähteä. Mä oltiin silloin, kun syksyllä käytiin Rollos, niin mä olin tuossa tuommoiset punaiset verkkarikollarit päällä siellä. Jossain Kimi Räikkösen oli. Zoomitis, mikä on niinku vähän niin kuin Lahden seurahuone. Se oli hyvä pössis. Hyvä pössis. Sä oot kyllä kova jätkä oikeesti. Meinaan mä eilen katoin, sä tulit aika villillä outfitilla taas tänne. No. Mun mielestä tuli fresh fitti. Mut se on Salomonit oli paremmat. Rikulla on siis retkikengät jalassa tänään. Ja se on niinku kaikki, ketä miettii, mikä on next wave, retkeily. Kolumbia, Patagonia. Mä en osaa lausua, mutta se Arc'teryx, se vaatebrändi, se on tulos isosti. Se lai, tiedätkö, että sä pystyt samalla vaeltaan ja mennä stadin keskustaan, niin se on se luukki nyt. Mä oon niinku Leevi. No, typeit. Kyllä, mutta Leevi on silleen pari vuotta etuajassa. Määrittääks ihmiset niinku sut silleen, miten sä pukeudut ylipäätään nykyään, niinku, vai onko se ollut ennen niinku, the thing? Koska mun mielestä nykyään se on vähemmän sellaista, että me liikutaan missään, kukaan ei oikein liiku missään massassa, eikä ole mitään massoja. Jengi käy tuolta, että sä kirpparat hakee mitä huvittaa ja laittaa tietysti päälle, mikä näyttää omasta mielestä hyvältä. Kukaan ei sit tuomitse enää sit silleen samalla mitä ei, joskus ei, viisi varma. Vuotta sitten. Ehkä se on silleen, että miten sä haluut, että sut nähdään. Sä pukeudut sen mukaan. Ja mulle ainakin pukeutuminen on tärkeää, mutta kyllä mä mietin tosi paljon sitä niin kuin tilanteen mukaan. Itteni kannalta, en ehkä muitten, mutta silleen, että minkälaisena mä haluan olla. Ja se sivuu itse asiassa vähän tätä aihetta, että kuka mä oon, niin sähän oot siinä hetkellä, mitä sä haluut olla. Mä mietin äsken ihan samaa, niin kuin, kun ihmiset on, niin kuin, oli kysynyt, että haluaisi tietää meistä enemmän. Ja se, että jos sä katsot niin kuin näitä meidän podcasteja, niin sä opit tuntemaan meitä. Ja mun mielestä tässä on taas yksi semmoinen esimerkki, kun Kase tuossa äsken sanoi vasta Seetun kysymykseen, niin kyllä se ainakin mulla kertoo itse niin kuin Kasesta. Ja näin. Sä olit muhku sanomassa jotain siitä fitistä. Mä en oikeastaan enää muista. Ei se mitään. Eikö sen kuuntele, mutta toi mitä sä äsken sanoit ehkä, siitä on hyvä valjastus. Muutenkin toi, että aika random, että me oltiin se, että kuka mä oon yhtäkkiä, me haetaan sitä vaatteista. Itselle ei jäi sen vaatteet, ei, niin kuin, en mä tiedä mistään mitään. Niin kuin vaatekeemistä tai mitään, ei mitenkään osa mua kyllä vaatteet tai mitään, mutta sitten Kasella on kyllä isosti, Soinillakin aina. Sä oot edustanut itseäsi mun mielestä, aika junnosta lähtien aika omanlaisella tyyliin. Mut en mä taas itse niin kuin tiedät, sä ajattelee, että ei se kerro tiedätkö musta mitään tai vastaavaa, eikä se niin kuin pidäkään kertoa. Että silleen, että onks niin kuin semmoista käsitettä, että kuka ikinä onkaan. No en mä tiedä, mutta kyllä sä nyt erottuu jätkä, joka tulee liiloissa samettihousuissa XXL koko niin kuin koulun ruokalaan, kun muilla niin kuin, tiedätkö, polvet paljana, housut kiristää pohjettaan takana. Polvet paljana, ai et. Tiedätkö, nilkat paljana, niin äijä tuli sinne jossain karhun villasukissa, tiedätkö, hullut leveät housut. Niin. Luuletko, että se ei niin kuin eroto? Se, niin kuin... No siis, kyllä se erottuu. Se vaan erottuu, et sä oon yhtään erilainen. Mut silleen, mua on tosi huono niin kuin itse sanoa siitä, että minkälaisen kuvan se antaisi musta tai vastaavaa. Katsotko sä niinku itteäsi peilistä silleen vai mietitkö sen, niinku, onko tämä mukava vai näyttääkö tämä hyvältä vai onko tämä värikäs vai onko se niinku sekä että? Niinku fiiliksen mukaan. Tuohon liittyy niin paljon kaikkia eri asioita. Et en mä tiedä, sit välillä vaan itselle, jos lähtee tietysti sitten ulos vaikka vuoden ajan mikä tahansa ja sitten sä ehkä jossain vaiheessa oot silleen, että miten vitus mä osaisin niinku pukeutua näin hyvin. Että nämä kaikki niinku mätsää tosi hyvin tällä hetkellä toisiinsa. Mulla on rento olla ja joku kaverikin heitti just kehut tossa noin, mutta sit niinku, jos joku on just kysynyt, niin sit mä oon silleen, että en mä tiedä. Se vaan tuli jostain niinku päänsä, että heitetään nää päälle jne. Siis musta tuntuu, että mun vaatekaappi on tyhjä. Mulla on tietysti parit farkut ja kolme hupparia ja 5T-paitaa ja sit mä uusin se kerran puolessa vuodessa ja kyllä mä enemmän just nykyään pukeudun silleen käytännöllisesti. Tai mä mietin silleen, että mä oon ennen kelannut tosi paljon kaikkia fittejä, koska mulle tyyli on ehkä ilmaisumuoto. Sama tavalla kuin kaikki taide. Eli jos sä haluat herättää jonkun reaktion, niin vaatteja, se on aika helppoa. Mutta siihen menee paljon aikaa ja mä oon huomannut, että niin kun se ei ole ehkä parasta ajankäyttöä. Mutta junnuna oli silleen,
muistan, kun revityt farkut tuli ja tämä sivuu myös sitä just, että kuka mä oon, niin mä olin lätkäporukassa se eka äijä, kello oli ne revityt farkut. Mulla oli jotkut farkut, mä katsoin YouTubesta, miten ne tehdään. Pesin ne pari kertaa pesukoneessa, niistä tuli ihan freshit. Ja muistan, kun mä menen lätkeenkin saunailtaan, long line t-shirt, revityt farkut. Siis sä olit niin, ite repinyt ne farkut? Joo, joo, siis ite leikannut ja tehnyt niistä. Oho. Niin kun, niistä tuli ihan freshit ja sit musta tuntui, että niinku silloin se ei ollut kauhean, silloin ei oltu sille, että olkaa omia ittejä, vaan silloin kaikilla oli samat kletjut. Mietitään yläasteen lukioaikaa. Jengillä oli, ne tyylisuuntaukset oli niin vahvoja, oli Converse tai Palladiumit ja Chinot jostain kalliksista ja tiedätkö, se oli se wave. Niin nykyään, kun katsoo vaikka Stadis, noit junnui, niin aina kun mä näen Kalliosta, sä näet ne taidelukiolaiset, tiedätkö, kaukaa, niin mä aina silleen go for it. Tai niin kuin, että hyvä. Että mitä enemmän erilaisuutta on, niin sitä helpompi on kaikkien olla omia ittejä. Jos joku menee manga-fitisti, että sä anime messuille sporas, niin mä oon aina vaan silleen, että vähän jännä fitti, mutta tiedätkö, hyvä, että toi uskaltaa olla meitä. Se niin kuin antaa mullekin jotain. Jos se rikkoo jonkun rajan, niin munkin on helpompi mahtua boksiin. Jep, ja jos mä itse mietin, niin tullut noista korispiireistä, niin se jenkin 90-luku on ollut aika läsnä, tiedätkö, Nikein läskit, kollarit, jotkut Andvanin kengät, kyllä. Iso huppari, joku XL:n paita, vaikka on ollut SK:ssa, niin tiedätkö, kyllä se on rokannut niin kuin vuodesta toiseen. Suoraan kuin Allen Iverson 2003. Joo, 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 joo. Kaikki nuo napapaidat sun muut. Mulla tuli itse asiassa tosta mieleen, että mulla on yhdet semmoiset treenisortsit, mikä on niinku ehkä vähän reilu yli polven mitta. Mm. Sitten ne on aika löysät. Sitten mun oli silleen, että tämmöiset olisi kyllä kesäksi siisti, tämmöiset niinku korissortsit. Onko niissä taskut? Oh, oh. Damn, niissä yleensä on taskuja, sen takia vähän vituttaa, että niin käyttää sellaisia. Kaikissa siisteissä sortseissa yleensä on se ongelma. Ai, mut, ei ole vai on taskuja? Ei ole taskuja. Taskuja. No. Mutta tota, pitäisikö meidän ehkä sitä, voidaan sitä vaatepuoltakin sivuta vielä, mutta silleen mennä vähän diipimmin ehkä siihen, että kuka mä oon kysymykseen. Onko jollain joku vahva ajatus taustalla, miten ne haluaisi lähteä purkaamaan sitä niitten omaa? No, mun äiti sanoi mulle viikkoista, että mä oon positiivisen ihmisen, kenet se tuntee. Ja mä näen sen itse myös, mä koen itteni tosi positiiviseksi. Se on mun sellainen voimavara. Minkä te kaikki varmaan niinku ootte niinku näette sen piirteen mussa ja kaikki ihmiset, jotka mut on tavannut, niin todennäköisesti musta on jäänyt niinku positiivinen kuva, koska mä en ole ikinä saanut mitään paskaa palautetta tai mitään niinku vihamielisyyttä mua kohtaan. Niin. Haista vittu. Okay. Mut jos sun mutsi sanoo, että sä oot positiivisin ihminen, ketä mä tunnen, niin kyllä sä elät ihan hyvin silloin, että kyllä sä oot oikealla polulla. Kyllä se kertoo jotain. Kyllä sä oot oikealla polulla. Äiti tietää kyllä. Kyllä se kosketti. Saudat mutsi. Mitä sun äiti sanois muhku susta, jos kysyttäis, minkälainen Muhammed on? Se on varmaan sellainen unelmoija sen mielestä. Eikö se ole aika lähellä? Häh? Eikö se ole aika lähellä? Se on sellaisen kuvan mä oon ainakin toivottavasti saanut välitettyä niille, että big dreamer, mutta tota, kai ne olisi sillä, että hyvä poika, big dreamer, en mä tiedä. Hyvä poika, semipaskalla olisi muuten hyvä. Niin, mutta kuten tässä ollaankin toin itse sosiaalisessa mediassa esiin, vaikea tuoda omia asioita esiin somessa selittää, niin tässä ehkä vähän helpompi. Niin. Ei varmaan niinku porukat tunne silleen diipimmin, niin en mä oikein tiedä. Ne ei tiedä, milloin mulla on niinku hyvä olla tai huono olla. Niille se on vaan niinku, mä oon niillä aina sillä, että kaikki on ok. Tietysti. Jos mulla on joku huonosti, niin en mä niille sano siitä. Jos mulla on joku erityisen hyvin, niin en mä sitäkään liikaa haippaa. Mutta tota, sellaista neutraalia. Kyllä. Ja se on niinku asia, minkäkaan mun pitää työstää. Mutta tässä ne näkee, tässä ne ainakin kuulee aina välillä, kerran viikossa vähintään, mikä buuki. Niin. Mutta joo, unelmoija ehkä olisi sellainen. Mites teillä? Mä voisin komppaa tuota unelmoijaa, koska just kun on nyt siinä tilanteessa, että vähän etsii uusia työmahdollisuuksia, niin kysytään paljon sitä kysymystä. Kuka sä oot? Mikä kerro itsestäsi? Niin mä tiivistäisin sen niin, että mä oon kamppaillut sen kanssa pitkään, mutta mun on pakko elää sellaista Peter Pan elämää. Että mulla on pakko olla suuria unelmia, että mulla on joku niinku liekki elää. Mm. Että mulla ei riitä se aamulla sängystä herääminen silleen, että mulla on ihmisiä ympärillä, mulla on työpaikka, mulla on tarkoitus. Mä tarviin jonkun suuremman, koska mä pystyn kyllä suorittamaan, mutta mulla pitää olla joku unelma. Ja mä sanon sitten Peter Pania, koska... Tuo on hauska toi Peter Pan. Koska mä oon kasvanut aikuiseksi ja mä oon aikuistunut. Mutta jos sä oot mieleltäsi täysin aikuinen, niin sitä et enää pysty unelmoida, koska sä oot liian realisti. Niin pitää olla vähän sitä sisäistä lasta siellä kanssa taustalla. Todellakin. Pitää sitä liekkiä yllä. Ja mun mielestä sen masentuminen on sitä, että sä kadotat sen pienen lapsen. Ja sä kohtaat ne totuudet ja oot silleen,
Ei musta tule mitään. Mut nyt, mä en tiedä mitä musta tulee, mut jotain musta tulee. Kyllä. Katsotaan sanoit äsken tosta sisäisestä lapsesta, niin puhut sä tämän mielikuvituksesta? Sanoit sen sanon? Joo, mielikuvitus ja unelmointi on mulle ainakin käsi kädessä, mutta mä sanoisin tohon ehkä, että en mä uskalla unelmoida niin paljon kuin ehkä vaikka muhku. Muhku ehkä unelmoida enemmän niin kuin mun puolesta kuin mä itse. Mutta se on se just, mitä mä tarviin. Kyllä mä sit niinku pusken muhkuukin sen unelmisen eteenpäin, koska mä en ehkä osaa sille välillä olla itsekäs. Mä tarvin ehkä jonkun mulle sanoa silleen, että mitä sun pitää tehdä. Kyllä. Mulla on niinku ollut lapsena ja teini-ikäisenä jne. Niinku tosi hyvä mielikuvitus. Ja mä oon niinku tykännyt mielikuvitella, luoda mielikuvitusmaailmoita. Menikö oikein? Mielikuvitusmaailmoja. Niin, ja varsinkin just silleen, että mä en tiedä, että onks Friendit-sarjassa se, että siellä aina joku, niin kuin jos joku puhuu jostain jutusta tälle tyypille, niin sit se aina luo semmoisen niin kuin mielikuvan siitä, että millainen vaikka se tila tai paikka on. Se ei ole ehkä Friendit, mutta mä muistan niin kuin junnuna, että pyörä tommoi sarja telkkarissa. Ja mä teen itse niin kuin tosi paljon samanlaista, mutta silleen, että nyt niin kuin on huomannut silleen, kun alkanut ikää tulee lisää, niin semmoinen mielikuvitus on niin kuin hävinnyt. Ja mä oon tiedostanut sen, mutta mä haluan niin kuin, mä en halua menettää sitä, koska se on mun mielestä tosi siisti. Että just silleen, että esimerkiksi, että kun mä menen iltaisin nukkuun ja jos mun on vaikea nukahtaa, niin sit miettii jotain, niin kuin, ihan tietysti sitä ihan mitä vaan. Se oli esimerkiksi hauska tuossa uuden vuoden vaihteen jälkeen, kun mä katsoin kaikki Marvel-leffat. Joo. Niin kuin yksin. Yksin ja joskus tyttöystävän kanssa. Ja... Niin, mutta katsoit sä ne silleen niin kuin maratonimaisesti, silleen systemaattisesti? Joo, kyllä. Niin, sit siellä just niin kuin, se ehkä jopa herätti mulla sen, että niin kuin mielessä, että Riku, että missä sun mielikuvitus on. Koska niissä leffoissa on mun mielestä tosi paljon mielikuvitusta. Niin, se oli tosi nastaa. Niissä on visioita. Kyllä. Kyllähän kaikki tollaiset leffat on jonkun, tiedätkö, Star Wars. Mä en ole kattonut yhtään Star Warsia, mutta sehän on kaikki niin kuin George Lucasin, sen tekijän niin kuin, mielikuvituksen tuotetta. Sehän Luke Skywalker on niin kuin George Lucas. Se on rakentanut sen itselleen. Niin mun mielestä elämänkin pystyy rakentamaan silleen itselleen, että sä oot se sun oma elämän Luke Skywalker. Tiedätkö? Tämä oli vitun outo vertauskuva, koska mä, niin kuin mä sanoin, mä en ole kattonut Star Warsia ikinä. Mutta. Ei, mutta takaisin tuohon mielikuvitukseen, niin itse ainakin niin kuin päivittäin teen sellaisia mielikuvaharjoitteita. Jos mä oon vaikka menossa niin kuin paikasta A paikkaan B, niin mä niin kuin mietin, miten se matka tiedätkö, menee. Jos mä oon mennyt sen reitin ennen, niin mä tiedän, minkälainen reitti tulee tiedätkö, olemaan. Mutta jos se on niin kuin joku uusi paikka, niin sit se tuo niin kuin tietynlaista sellaista seikkailuintoa, kun ei tiedä yhtään, miten sieltä tulee vastaan, sitten sä reagoit siihen, miten sä reagoit ja miten siellä matkalla tulee, että sä vastaa. Mutta esimerkiksi sun, tiedätkö, sä olet telijakauppaa, sä oot mennyt sen tuhansia kertoa, niin se ei tule, niin tiedätkö, muuttumaan, niin sun on tosi vaikea niin kuin, mielikuvituksella tuottaa mitään uutta, kun ne kaikki outcomeit on tullut vastaan jo, ja sä oot käynyt ne läpi sun mielessä ja niin kuin oikeasti konkreettisesti. Kyllä. Äijä droppasi just kotiosoitteen suoraan. Niin, terkku, onneksi mä en asu siellä enää kauan, että hirveä fani ryntää sinne. Tulkaa ovelle. Ei vaan. Mutta oli just itse asiassa tämmöinen, että olisiko se ollut joku pari viikkoa sitten, mä ajoin töistä kotiin ja mä oon just kertonut teille, että mä oon nyt käynyt vähän siellä sun täällä ympäri Suomea ja sit silloin mulla kyllä ehkä niinku heräsi semmoinen niinku mielikuvitusmaailma eloa ja mä tykkään niinku luoda semmosia hauskoja juttuja, vaikka et mihin tuo auto on menossa et, ja kuka siellä on ja tietysti tämmöistä vastaavaa. Ja sit just mä tulin sieltä Teliashopista himaa ja sit mul tuli vaan jostain mieleen tälleen näin, että mä oon ite niinku tehnyt tästä tylsää. Totta kai, kyllä siitä tulee tylsää, jos ajat pari vuotta sit väliin. Mut sit mä katsoin, että sieltä tulee, että kaistalla siellä motorilla tulee auto. Niin sit mä mietin, että siellä niinku voi olla joku, joka tekee niinku saman mielikuvan, mikä mulla tuli siellä jossain Oulun päässä. Niin sit mä niinku annoin ehkä itselleni vähän anteeksi tilanteessa. Mä en tiedä, saitteko te ihan kiinni. Mutta. Joo, siis sain. Kyllähän joitain juttuja suorittaa huomaamatta. Joku just töihin meno. Mullakin oli kesällä vielä, kun asui Lahdessa, niin se reitti
Mukkulasta sinne keskustaan siihen toimistolle, niin se oli oikeasti niinku, se meni ihan niinku suorituksena joka aamu. Sitä ei miettinyt edes. Sä hyppäsit siihen autoon, tiedätkö, 7:30 aamulla sä vaan ajoit. Sä et mieti mitään. Ja nyt kun mä tulin just Kampista Ullanlinnaan Stadis, niin se on tosi helppo, jos sä vaan luotat siihen liikenteeseen, mutta sä joudut vähän enemmän funtsiin. Sulla on sporat, sulla on, mitä nämä on ne bussit, missä on tiedätkö, 2 osaa. Tuolla Punavuoren kadulla niin on aika ahasta, kun tulee, tulee tuon, saa aina välillä jännitellä. Eilen muuten äijän kanssa meinattiin jäädä just poran alle, tuossa kattolla. Mutta. No mitäs Muhku, mä tiedän, että sä et ainakaan mielikuville kovin konkreettisia juttuja niin kuin mietit taas kuin minä, vaan sä oot nimenomaan big dreamer, niin minkälaisia niin kuin, ajatusmalleja ja mielikuvia sä rakennat? Tu mikä nappi sillä. Päivittää. Niin, tuo on tuolla pikku koira. Niin jo. No siis, mulla on vähän vaihtelee, riippuu, että millainen sun niin kuin mielentilassa on, että mitä asioita mä mietin, mutta aika lailla, kuten mä eilen just vietin päivästä yli puolet ajasta silleen pohtia ja murehtia tulevaa, niin mä kääntän niin kuin mun mielikuvitusta aika paljon niin kuin tulevaa ja sitten se on vähän harmillista siitä, koska sit kun ne asiat toteutuu silleen, niin kuin sä oot ajatellut, niin et sä oikein osaa enää iloita siitä. Sä oot ollut iloinen jo viikko sitten siitä jutusta. Kyllä, sä oot erännyt sen momentin jo. Joo, että se tavallaan se pilaa joitain sellaisia ilmiselviä asioita mun elämässä, mutta tota, sitten taas se antaa paljon. Niin. Kun sä sanoit, että sä oot unelmoija, niin mistä sä unelmoit? Onnellisuudesta. Mulla on sama. Mutta se ehkä merkkaa meille eri juttuja, voisin kuvitella. Vai onko sulla jotain niinku kulmakiviä siihen onnellisuuteen? Koska mä oon tatuoinut mun niinku käteen inner peace, mikä on absurdia, koska se ei silleen löydy. Niin, oliko inner peace siis sisäinen rauha? Onko onnellisuus niinku state vai päämäärä? Niinpä, just se. Se mä kysyn Muhkulta. Miltä tuntuu? Mä väitän, että se on state ja mä koen sillä, että mä pääsen itse siihen silloin, kun mä oon mahdollisimman hyödyksi mun ympärillä oleville ihmisille niin kuin sillä, niin kuin emotionaalisesti ja sitten ihan niin kuin oikeasti läsnäkin. Ja sillä, että silloin, kun mulla on hyvä olla, niin mä pystyn jakamaan sitä hyvää oloa eteenpäin. Ja ehkä se on sellainen asia, niin kun mä yritän miettiä, miten mä pääsen siihen steittiin jatkuvasti. Mulla tuli mieleen tosta. Just vaikka duunihaastatteluissa kysytään, että missä sä oot 5 vuoden päästä. Miksei kukaan ikin kysy keltään, että milloin sä oot onnellinen? Mä en muista, että kukaan olisi kysynyt multa niinku ainakaan vuosiin silleen, että hei, kerro mulle, milloin sä oot onnellinen. Niin, mikä tuo niinku onnea arkeesta tai tällä. Toi on aika hyvä juttu, koska ei kukaan kysy tota. Kaikki haluaa tietää, mikä on sun päämäärä, tiedätkö? Niin, mihin sä oot menossa, mitä sä teet 5-10 vuoden nyt? Päästä niin, nimenomaan. Niin. Ja se on tosi sellaista konkreettista, sellaista materiajuttua, statusta, rahaa, sun muuta, mutta ikinä ei kysytä niinku, mitä täällä tapahtuu. Mäkin muistan mun viimeisimmästä työhaastattelussa. Eli silloin, kun menin tuohon nykyiseen työpaikkaan, niin siinä just kysyttiin silleen, että, niinku, että jaa vaikka niinku prosentteihin, että, että mitkä sulle merkkaa niinku sun elämässä. Että niinku perhe, kaverit, harrastukset, jne. Sitten mä niinku jaettelin niitä siinä, mutta sitten mä en muista, että sanoinko mä silloin, mulla tuli se sen haastattelun jälkeen mieleen, että niinku, et kyllähän mulle niinku just se henkinen hyvinvointi on se kaikista tärkein asia. Että miksi mä maininnut sitä siinä, mutta ei sitä kyllä kysyttykään, mutta ehkä sit pitäisi itse tuoda esille, jos siitä haluaa puhua. Joo, siis mun mielestä oli, kun mä ajattelin, että Muhkulla olisi joku ihan erilainen vastaus, kun että jos sä unelmoit jostain, niin helposti ajattelee just silleen, että mä unelmoin, että mulla olisi asiat näin ja näin ja näin. Mutta ehkä kriittisempää on huomata se, että riippumatta siitä, miten ne asiat on, niin kaikki on siitä kiinni, miten sä suhtaudut niihin asioihin. Mä en tiedä, miten olla onnellinen, mutta sitten kyllä mä osaan olla hetkittäin onnellinen, niin sitä ehkä siis on kuitenkin. Siis toi on hullua, jos mietit niinku missä sä näet itsestä, jos haluat saavuttaa nyt se vaikka 50 vuotta, niin jengi rupeaa luettelemaan, tiedätkö, jotain statusta, rahaa tai jotain tällaista konkreettista. Mutta vaikka sä saavuttaisit, tiedätkö, kaiken, mitä sä oot ikinä halunnut, niin mikä se on sun mindstate, kun sä oot siinä, missä niin. Sulla on kaikki? Että oot sä niinku terve? Onko sulla oikeasti kaikki niinku hyvin? Onko sulla niinku frendei kuollut siinä matkalla? Siinä on niin paljon. Mä just mietin sitä niin, että se on absurdi kysymys, että missä sä oot 5 vuoden päästä, koska asiat ei mene niin kuin sä ajattelet 5 vuoden säteellä. Mä voin sanoa, että mulla oli se aikaisemmin. Kun mä olin 18, mä tiesin, missä mä haluan, kun mä oon 23. Matkan varrella, tiedätkö, just
tiedätkö, kun siinä on tapahtunut niin paljon sairasta paskaa, mistä ihmiset ei tiedäkään, mutta tietyllä tavalla ei ole sit antanut sen vaikuttaa mitenkään dramaattisesti. Sillä, että on mennyt huonosti, mutta tässä ollaan vielä. Niin, sitä on vaan hyväksynyt sen, että näin on tapahtunut ja we move. Ehkä onnellisuus on myös sitä, että oppii ottaa älli. Se on, ja nöyryys. Mä sanon, että niin kuin nöyryys opettaa onnellisuuden tiellä. Kyllä tossa meillä on kaikilla ollut varmaan sellaisia hetkiä viimeisen vuoden aikana, että kyllä se nöyräksi on vetänyt. Ja mulla on ihan hullu späkkäri niistä hulluimmista kokemuksista. Esimerkiksi niin kun läheinen ihminen oli hyvin, no en halua ehkä avata sitä enempää, mutta oli hyvin traaginen tilanne meidän lähipiirissä. Tästä ei ole hirveän kauan. Niin just kun työhaastatteluissa kysytään vaikka, että miten sä suhtaudut stressiin, niin mä sanon yleensä vaan, että on käynyt niin hullua juttua mun elämässä, että niin kun mä en jaksa stressaa mistään arkisista jutuista. Jos mun lähtee tänään duuni ihan saman, mä en grindaa, mä hoidan uuden. Kaikki maallinen asia tulee aina takaisin, jos sä haluat sit tarpeeksi. Niin kun, en mä tiedä, jotain tollaista. Kyllä mä tykkään tosta. Vähän sivuraiteelle. Ei missään nimessä. Kyllä mä tykkään tosta asenteesta. Jep, ja mun mielestä tää kertoo aika hyvin, että kuka sä oot. Jep. Nimenomaan. Se oli just nimenomaan niin kuin pointtikin tässä, että miksi nyt meillä on mikrofonit händyssä. Kyllä, se on niin kuin keskusteluaiheenakin siellä nyt kun tässä miettii, niin kyllä niin kuin tässä on erilaisia syvyyksiä, mihin voi daivata, mutta kuka määrittää se, että kuka mä oon? Niin. Siis, niin kuin, koska mun äiti näkee mut yhdellä tavalla, te näette mut yhdellä tavalla, mä näen itteni yhdellä tavalla. Tässä mä näen jollain tavalla, jotkut on nähnyt musta jotain muuta materiaalia, mistä ne miettii musta jollain tavalla. Niin, niin mä arvioin itteni aika paljon just silleen, että mistä me ollaan puhuttu teidän kanssa, niin mulle se mittari on se, että äiti on ylpeä. Ja mä tiedän, että äiti on aina ylpeä ja faijakin on aina ylpeä. Mut tiedätkö, tarvii jonkun tollasen silleen, että make my mama proud. Se on aika räppi juttu, mutta tiedätkö, se on mun räppiunelma. Make my mama proud. Mä haluan manifestaa tiedätkö, sen, että mä ostan sille vielä kesämökin ja Mersun pihaa. Mut se on oikea manifestaa. Kukaan ei oo niin sun kans niin koko sitä aikaa, kun sä oot tiedätkö, itses kanssa. Et vaikka sulla on ihan sama hengossa muuhunkaan tästä, että sä päivästä toiseen, niin se on vaan niin kuin kuitenkin sellaista väliaikaista. Mä oon vähän niin kuin muhko on lainas mulle ja mä oon lainas sillä, mutta sitten meillä on kuitenkin se oma leini, missä me tiedät, sä niin kuin mennään. Niin. Ja sä annat vaan niin kuin osan itsestä, niin kuin osa-aikaisesti, mutta sitten loppujen sä oot vaan itses kanssa. Sä menet nukkuun, sä mietit itteessä, sä heräät, sä mietit niin kuin niitä omia juttuja. Ja onko se niin kuin, jos sä oot fine niin kuin itses kanssa, tiedätkö, niin kuin all the time, niin mun mielestä se on se, mihin niin kuin pitäisi jokaisen niin kuin pyrkiä. Kyllä, ja mun mielestä on sekin, että, sori Riku, saat tämän jälkeen, mutta tuli tosta mieleen, että mulla on ainakin aikaisemmin, kun mä oon kamppailun niin kuin mielenterveysongelmien kanssa, niin on ollut se, että tuntuu, että on yksin, vaikka huone täynnä ihmisiä. Mä en tiedä, pystytkö samaistua siihen. Niin kuin feeling alone with room full of people. Mä oikeastaan, en mä itse siihen voi samaistua, koska kyllä silleen yleensä ainakin itsellä on se, että just silloin kun on niin kuin hyvien jätkien pari, niin kuin seurassa, niin silloin yleensä ne kaikki omat murheet niin kuin unohtuu. Niin mä ehkä tarkoitan enemmän sitä, että niin kuin, se on tietyllä tavalla kyyninen tapa ajatella, mutta loppupeleissä sä oot aina yksin. Kyllä. Itteskaan. Joo. Ja vaikka sä oot ollut nyt täällä Ulliksessa pari viikkoa muhkunkaan 24/7, niin oman pään sisältä ootte niin kuin yksilöitä kuitenkin, vaikka te istuisitte tässä sohvalla 24 tuntia joka päivä putkeen, niin ne ajatukset on omia. Ne niin kuin muistat, kaikki on omia. Niin kuin silleen, että loppupeleissä kukaan ei voi tietää, kuka sä oot. Kukaan ei niin kuin näe sitä, mitä mä näen, tiedätkö, niin kuin mun perspektiivistä. Niin. Ihan se on, mitä tapahtuu. Niin kaikilla on se unique niin kuin way katsoa sitä tilannetta ja mitä on niin kuin tapahtunut. Sano vaan. Niin, mä toisaalta unohdin jo, että mitä mä olin sanoa, mutta tuohon Eeton kommenttiin, että mitä sä sanoit äsken? Kuka se keskeytti? Sorry, mutta me oltiin molemmat lähtötelineissä. Ei se haittaa. Meillä kaikilla on se niin kuin unique way, että se mitä mä näen tästä huoneessa, kun mä istun tässä, niin tietysti se on mun näkökulma tähän kaikkeen, mitä tapahtuu, mitä mä tunnen, mitä mä ajattelen. Kyllä. Kaikilla on se oma kyllä. Niin kuin povi. Kyllä. Se oli niin kuin tohon silleen, niin kuin, tai lisäyksenä sen, että et silleen, että itse just joskus viime syksynäkin, kun alkoi silleen niin kuin pohtia noita asioita silleen yksinään ja sitten huomasi sitä, että kun niitä ajatuksia juoksee koko ajan niin kuin mielessä ja sitten niin kuin sit ehkä sit niin kuin jälkikäteen niin kuin tajunnut sen, että
et kuitenkin, että et pitää myös niin kuin osata elää sitä niin kuin peruselämää ja niin kuin tämmöistä, niin kuin, miksi sitä voisi sanoa. Mä itse silloin sanoin, se varmaan tuli jostain The Weeknd'in biisistä, että mä oltiin tietysti silleen tosi ajatuksissa, ja sit se biisin nimi on Real Life. Sitten mä olin silleen, että come on Riku. Come on Riku. Come on Rich. Real että life Riku. Että tota noin, että missä se niinku peruselämä on, että tota noin, että tuu takas, tiedätkö, että niinku se, että oppii elää niitä niinku omien ajatuksien kanssa, ja sit jos niitä tulee ja sit sä tykkää niistä, niin opettelen niinku sivuuttaa. Joo, eikä pelästy niitä, niinku miettiä, että sieltä tulee niitä negatiivisia ajatuksia sellaisia, että ei, niinku, ei pelästy, vaan niinku tarttuu niihin ja vähän niinku lähtee katsoa, että mihin ne, niinku, mihin ne vie, että ei yritä tiedätkö, niinku, sulkea niitä pois, koska sitten ne vaan niinku isonee ja isonee. Vaan yrittää niinku vähän katsoa, mitä vittua sen pää siellä, niin tiedätkö, tapahtuu. Kyllä, kyllä. Ja kun kuitenkaan ajatukset ei määritä sua, eikä ketään meistä. Mutta tota, onko teille, mulla tuli taas mieleen tästä, niin tota, hyvää keskustelua, kun tulee tällaisia aasinsilta. Oliko sulla mielessä joku? Ei ehkä siihen sun huonettaan ihmisiä, mutta silti yksin, niin sekin vaatii että sellaisen tietynlaisen niin kun, elämäntilanteen, että ymmärtää sen, että ehkä Riku ei ole niin kun, vastaavaa mindsettiä vielä kyllä käynyt läpi sillä, että sä oot huoneessa täynnä hyvin jätkiä ja sä oot silti sillä, että hitto, mä oon yksi itsellesi just sen Espanjan jälkeen, että huone täynnä parhaat kavereet ja silti niin kuin, mua ahisti. Ja eikö vaan, että sehän ei ole riippuvainen niistä, tai sehän ei, niin kuin, ne ihmisten laatu tai määrä ei vaikuta. Ei siihen vaikuta, mutta vaikka olisikin niin huone täynnä hyviä äijiä, joista yleensä niin saa tosi paljon, niin jos sä itse siinä tilassa, niin sit sä oot huoneessa täynnä jätkiä ja sä oot ihan täysin yksi. Joo, ja välillä tulee niitä tilanteita, että kukaan muu ei pysty auttamaan niitä ajatustenkaan, kun sä itse tiedät, että sä kyllä ratkot ne. Nyt kun puhutaan tästä, että keitä me ollaan, niin mä heitän teille kanssa vähän palloa, koska mulla on se, että mua pelottaa niin kuin teitä lukuun ottamatta. Ajatellaan vaikka jollekin nyt Mimmille näyttää, että kuka mä oon oikeasti, tiedätkö? Silleen, että mulla on jotenkin se ajatus, että sit kun se oikeasti näkee, minkälainen mä oon, niin se lähtee menee. Se on sellainen huijarisyndrooma. Ja tota, musta tuntuu, että niin kuin tasan yksi naispuolinen henkilö niin kuin oikeasti tuntee mut. Ja mä aina sanon sille, kun me jutellaan, että eniten mua sus pelottaa se, että sä tunnet mut. Tiedättekö, että se on mulle, se on jotenkin tosi henkilökohtaista, vaikka sen ei pitäisi olla. Tai saatteko te kopi, mitä mä meinaan? Joo. Mä koen ton taas silleen, että musta tuntuu, että mä oon niin kuin avoin, mutta sit kuitenkaan mä en ole avoin. Mä en ole jotenkin valmis, että sä investaa mun tunteita tällä hetkellä kehenkään niin kuin mimmi, kun tuntuu, että on itsensä kanssa niin paljon tekemistä, niin paljon koettavaa ja nähtävää niin kuin omalla henkilökohtaisella tasolla. Facts. Niin ei jotenkin avaa niitä kaikkia portteja niin kuin missään vaiheessa. Antaa niin kuin tosi avoin. Kyllä mä niin kuin pystyn puhumaan avoimesti kaikesta, mitä mä niin kuin fiilaan ja näin, mutta sitten tuntuu, että mimmit on yleensä, niin kuin, että niillä on jotain niin kuin barriereet niin kuin eessä, tiedätkö? Että kun on itse niin avoin, ne vähän pelästyy sitä avoimuutta, että wow, että mä en ole valmistunut puhumaan tollaista asioista. No, mutta mä oon just tollainen. Minkä kanssa mä oon taas ihan fine niin kuin juttelemaan ihan kaikesta silleen. Sä oot aika avoin. Mä huomaan niinku sen, että jos myös saan sanotuksi niinku asioita silleen, mitä mä oon niinku kelannut omassa päässä, niin se aina helpottaa, kun vaan saa sanottua se. Ja sit siitä lähtee keskustelua käyntiin, vaikkei lähteisikään. Mä esimerkiksi tosta tulee mieleen se, kun muhku joskus viime vuonna, niin mä olin sun luon kyläs, se pelasit loliin. Ja totta noin, mä jauhoin, mä tyyliin puhuin yksinään jotain monologia siinä sängyllä ja sitä ei ole vaan, että joo. Sitten mä olin vaan silleen loppupeleissä, kun alkuun ärsytti, niin kuin, että miksi et sano mitään. Sitten mä olin silleen, että ihan vitun sama kyllä, että tuntui vaan hyvältä, että sai sanottua tuon tai jotain niin kuin tämän tyyppistä. Ei tarvii välttämättä tietää, että se toinen kuuntelee, mutta se ei tarvii edes ymmärtää. Niin. Kunhan saa sanottu ne omat jutut ääneen, tiedätkö? Jep. Sekin on kyllä itse asiassa yksi juttu, että vaikka sen sanoo itselleenkin ääne, käy suihkus. Ja jos vituttaa joku, niin olisi tosi tärkeää, että olisi joku, niin kuin, kelle voi purkaa se. Joo, mietit, että kaikille ei ole niin kuin frendejä tai läheisiä, kelle puhuu yhtään mitään. Ne joutuu pitää sen kaiken niin kuin niin sisällä. Ehkä me koetetaan puhua niiden puolesta. Jep. Toivottavasti tämä saavuttaa kaikki, jotka ei pysty puhumaan kellekään. Siitä puheen ollen. Mitä? Äijä on vitun avoin, äijä. Voit sä avaa vähän itseasiassa. Me ollaan kyllä daivattu suhun jo, mutta siis silleen, että pystyt sä olemaan oma itsesi niin kuin riippumatta ihmisestä? En todellakaan. Noniin. Fuck muhku, cancel muhku. Ei no, mutta välillä ihan sama kuinka avoin sä itse oot, niin jotkut ei vaan
niin kuin lähe mukaan. Ja en mä voi ketään pakottaa. Niin on niitä ihmisiä, kelle se tulee täysin shokkina, että joku on avoin. Niin. Sitten en mä halua olla yksinkertaisesti niin avoin, koska siinä ei ole mitään järkeä olla itse sellaisella avoimen mielen liikkeellä ja niin kuin oikeasti perusteellisesti tutustua johonkin, jos siellä toisella niin kuin aikomukset on yhtä lailla pintapuoliset tai vastaavaa, niin mitä nyt sinne tuputtaa turhaa sellaista. Tai sen mä oon oppinut vähän, että en mä jaksa turhaa työntää niin kuin syvyyttä ihmisiä tai lähteä etsiä tai kaivinkoneen kanssa lähteä hommiin. Että jos ei sieltä tule heti vastakaikuun välillä, niin vaikka siellä olisikin syvyyttä siinä ihmisessä, mutta ei siinä hetkessä, niin mä vaan tiedän, että se luovutaan. Niin joo, ja se tulee aika nopeasti myös niin kuin esille, että jos juttelet niin kuin ihmisen kanssa, niin ei tarvitse jutella kuin se 10-15 minuuttia, jos itsellä on niin kuin syvyyttä ja niin kuin syviä ajatuksia, niin aika nopeasti siellä tulee niitä pärjäreitä jossain aiheessa vastaan. Sä oot sieltä, okay, että tonne ei tarvitse mennä, sitten vaat vähän tiedät suuntaa ja yhtäkkiä sä oot sieltä, okay, että tämä on se raja, mitä mä saan tästä ihmisestä irti. Mutta mä olisin halunnut konfronttaa sut aikaisemmin tosta, mutta teillä oli hyvä juttu menee, niin mä en jaksanut. Mutta nyt mä konfronttaan. Sä sanoit, että mimmeillä on useammin barriereita. Mä ehkä puhun itteni siinä pussiin. Mulla on itselläkin barriereita, mutta ne... Vihaat sä naisia? En todellakaan. Naiset on ihan... Sellainen kuva mulla on tullut vähän susta. Wow. Mä luin jodellista. Damn. Mutta siis se, mitä mä meinasin just tässä, että musta tuntuu, että Kasius sanoi, että vaan yksi mimmi tuntee sen hyvin. Musta tuntuu, että mut tuntee ehkä joku pari, mutta yksi niinku oikeesti. Kuinka moni mimmi tuntee sut etu oikeesti? Mä en tunne varmaan itteenikään. Speaking about barriers, niin. Mut silleen, niin kuin mä sanoin, mä puhuin itteni bussiin, että kyllä mulla on barriereita. Mä halusin, että me oikaistaan tää tässä heti. Mulla on barriereita, niin kuin mä sanoin, mulla on niin paljon tekemistä itteni kanssa, niin mä en ole valmis investaa niin kuin mun tunteet johonkin naiseen niin kuin tällä hetkellä. Se on, mä ymmärrän kyllä ton, ja ehkä se tunteellisuus linkitetään naisiin, ja tämän podcastin idea on just se, että ei tarvitsisi linkittää enää. Miehilläkin on, pojillakin on tunteet. Pojatkin on epävarmoja. Kyllä. Ja mulla ei siis jopa 25-vuotiaat pojat. Niin, kelaa. Me ollaan muuten 25-vuotiaat poikia just. Kyllä. Mut se on vitu siistellä 25-vuotias poika. Mä oon kyllä 24, mutta ihan sama. Mä 23. Jep. Mä oon 19. Jep. Mutta... toi oli ihan hauska puheenaihe, koska mun sisko eilen jakoi, tai milloin nyt oli naistenpäivä? Eilen, eli 8. Hyvää naistenpäivää kaikille naisille. Shout out naiset, mutta mun sisko jakoi jonkun jutun, että naisilla on oikeus tunteisiin ja huonoon oloon. Ja siinä on se woman's oli niin kuin caps lockilla, ja nämä kaikki muut asiat, niin kuin tunteet ja halut ja unelmat ja tavoitteet. Niin. Sitten mä olin tälleen vaan laitoin mun siskolle, että kaikilla on. On hyvä. Mutta ehkä naistenpäivän voi promota sitä. Kyllä, naista. No, mutta se promo 365. Aa, 365, okay. Se oli se päivä, kun se olisi ollut eniten fine, mutta se jotenkin osui mun silmään sillä, että mä olin sillä, mutta loppujen lopuksi X-Talkin post voisi olla silti about everyone. Että miksi pitää, ei haluta rajata ihmisiä, ei haluta niinku laittaa ihmisiä lokeroihin, mutta silti juhlitaan meitä lokeroina. Joo, ja siis vähän mä, fucked up mun mielestä. Mä ehkä meinasin sitä, että kun mun sisko on kans vahva feministi, mä oon kasvanut vahvojen naisten niin kuin kasvattamana, niin kuin säkin, niin nuorempana mä olin just vähän sitä, tiedätkö, silleen, että mistä noin nyt, tiedätkö, feminismi silloin, kun mä olin vaikka 10 vuotta sitten 15. Nykyään mä mietin sitä niin, että jos ei sitä duunia olisi tehty, niin missä pisteessä ne olisi nyt? Silleen, että sä mietit sitä niin, että naisilla pitää olla se oikeus tuntea näin, mutta jos ei kukaan olisi puhunut niiden puolesta, niin eihän ne olisi päässyt siihen tilanteeseen, että nyt aletaan olemaan sut tasa-arvoisessa maailmassa. Tai tasa-arvoisessa maassa. Mä en voi maassa, puhua naisten puolesta, onko tämä tasa-arvo niiden mielestä, mutta ollaan varmaan menty eteenpäin. Niin kuin, että sitä duunia on tehty ja nyt se rupeaa näkyy, niin miehet, me puhutaan tietyllä tavalla meidän näkökulmaa ja antaa niiden puhua niitä. Eihän, niin kuin, eihän sun siskukaan voi tietää, miltä meistä tuntuu. Ei, mutta ehkä se just, että kaikilla on oikeasti unelmia, tunteita, on. Ajatuksia. Niin on, ja eilen oli se naisten päivä, vähän kuin mulla oli synttärit viime perjantain, se on mun päivä. Mä saan silloin niin kuin ilmaista itteen ihan miten mä haluun. Niin kuin mä saan joka päivä, mutta se on ehkä se, mä oon sankari sinä päivänä, niin you know. Ehkä niin se, mutta se, että niin kuin, mulla tuli tuosta muhkun kommentista niin kuin mieleen se, että miksei me ikinä juhlita semmoista päivää, mikä on niinku kaikkien päivä. Tiedättekö? Niin, onko semmoista olemassa? Onko sellaista? No, tiedä, on sitten enemmän kansanjuhli yleensä.
Niin, et silleen, että... Niin, mutta se on sitten, niin kuin mennät sä, että joku itsenäisyyspäivä esimerkiksi. Tai teet se joku vappu. Ei, se on aivan eri asia. Mä menen se joku vappu. Ah, vappu. Niin, no sitten... Vappu on vähän kaikkien päivä. No joo, mutta sitten taas silleen, että sekin on suomalainen niin kuin työväenjuhla. Tiedätkö? Loppujen lopuksi kyllä. Mut... Niin kuin, että silleen, että ei ole mitään sellaista everybody dayta. Varmaan, koska en mä tiedä, miten se toimisi. Olisiko tää se? Mikä tää? Tää päivä. Tässä kun mä jään niin kuin... Vetää historiankirjoihin no cap päivä. Ei filteri. Niin, miksei, miksei. En mä tiedä, tarviiko kaikille olla päivä. Ehkä se on ihan hyvä, että ihmiset voi kollektiivisesti silleen, naiset voi kimpas niin kuin kokea voimaantumista ja me voidaan kimpas kokea voimaantumista ja muut pienemmät ryhmät voi ryhmiintyä ja nähdä sen voiman niin kuin konkreettisesti. Niin. Ei ole semmoinen kiire. Jep, mä olin itse asiassa just sanomassa sitä. Että missä oot menossa? Mä oon menossa leffaa. Mun pari hyvää ystävän kanssa ja tää lyötiin jo tossa pari päivää lukkoon, niin se on tämän viikon ainoa ajankohta, kun me voidaan se käydä kattoo. Niin. Menkää kattoo. Mä haluun let them down, enkä mä haluu... Kerro meidän seuraajille jotain finish. Vielä, kun lähdet. Niin, sitä, että jos teillä on oikeasti jotain niin kuin kysymyksiä, miten te niin kuin haluatte oppia tuntemaan meitä, niin jos sä huomaat, että se kysymys pyörii sun päässä, vielä viidenkin jakson jälkeen, että siihen ei ole tullut vastausta, niin kysy se. Mutta jos on joku hetken mielijohde, sä et malta ottaa ehkä viikkoa tai kahta viikkoa, että tulee uusi jakso JNE, niin sit laita kommenttikenttä. Joo, ja DM voi laittaa varmaan, ainakin No Cap Body, äijälle ei varmaan tarvitse laittaa. Ei tarvitse laittaa, mutta No Cap Body voi laittaa sieltä niin kuin voit... osoittaa sen kysymyksen mulle, niin mä käyn sitten kirjautuun sisään ja vastaamassa siihen. Kaikkiin palautteisiin vastataan kyllä. Todellakin. No, mutta eikö tämä ollut ihan hyvä, että kuka mä oon jakso? Ei siinä, mun puolesta. Me voidaan kyllä... Jos teillä on vielä asiaa, niin jatkakaa, mutta mä oon Muhkun kanssa ihan samaa mieltä. Oliko se sitten siinä, tiedätkö? Tilatkaa kanavaa, heittäkää likee, kommentoikaa, en mä tiedä. Kyllä te kaikki tiedätte. Kyllä te tiedätte.